tasan kolme vuotta sitten, siis oikeasti päivälleen tasan kolme vuotta sitten mä aloitin sijoittamisen. Mä aloitin sijoittamisen laittamalla 20 euroa Handelsbankenin USA-indeksiin Nordnetissä. Ja nyt kolme vuotta myöhemmin mun Nordnetin sijoitussalkku on arvoltaan noin 8400 euroa, minkä lisäksi mulla on 5400 euroa noin virtuaalivaluutoissa sijoitettuna. Eli kolmes vuodessa mun sijoitussalkku on mennyt nollasta pikkasen alle 14 000 euroon. Ja tällä videolla mä en käydä läpi sitä koko prosessia, mikä mulla on ollut tässä sijoitussalkun kasaamisen aikana, millaisia virheitä mä oon tehnyt, millaisia päätöksiä mä oon tehnyt sen suhteen, että mitä mä otan mun sijoitussalkkuun, millaista muutosta siinä on nyt näkynyt viimeisen vuoden aikana. Sitten tietenkin käydään läpi, että mitä siellä mun sijoitussalkussa tällä hetkellä on sisällä. Mä oon jopa tehnyt siellä pieniä muutoksia osakkeiden osalta. Lähetän nyt ensin siitä, että paljonko mä oon saanut tuottoa mun sijoituksille viimeisen kolmen vuoden aikana. Tämän kolmen vuoden aikana Nordnetin salkku on noussut 1880 euroa. Tuo tarkoittaa sitä, että mä oon sijoittanut sinne omaa rahaa noin 6500 euroa, ja siihen on tullut nyt toi 1900 euroa noin siihen päälle. Ja toi 1880 voi kuulostaa jollekin isolta summalta tai jollekin pieneltä summalta. Mun mielestä se on erittäin hyvä summa, verrattuna siihen, että miten tämä mun sijoitussalkku on vuosien varrella oikeasti muuttunut. Se, mikä on hauska huomata täältä Nordnetistä, kun katsotaan, että ensimmäisen kerran tosiaan 28.9.2018 mä laitoin sen 20 euroa Handelsbankenin USA-indeksiin. Seuraava osto Nordnetissä mulla oli 3.6.2019. Eli melkein vuosi myöhemmin mä oon ostanut seuraavan kerran Nordnetissä jotain. Ja se, mikä takia siinä meni noin kauan, että mä ostin uudestaan Nordnetissä jotain sijoituskohdetta, niin johtuu siitä, että mä päätin tässä kohtaa en tiedä minkä takia, niin siirtää mun sijoitukset Nordean puolelle. Eli koska Nordea on mun pääsääntöinen pankki, mitä mä käytän päivittäisissä asioissa, niin mä olin tässä kohtaa sitten varmaan ajatellut, että no, on kätevämpää kun ne on siinä Nordealla, mä voin siirtää ne suoraan mobiilipankissa ja tehdä ostoja sinne. Ja 15. marraskuuta 2018 mä tein ensimmäisen oston tämmöiseen Nora 2 rahastoon Nordeassa. Tämä tosiaan oli sitten semmoinen rahasto, mihin mä laitoin seuraavat just sen 890 kuukautta niin rahaa ennen kuin sitten mä siirryin takaisin Nordnetin puolelle. Mä jatkoin tänne Nordean rahastoon sijoittamista viime vuoden syksyyn asti ja siinä kohtaa mä päätin sit myydä tämän rahaston ja siirtyä pelkästään Nordnetin puolelle. Ensimmäisen vuoden aikana, eli vuoden 2018 marraskuusta vuoden 2019 marraskuuhun, mä olin saanut tänne Nordean rahastoihin vähän yli 1000 euroa ja samaa aikaa mä olin sit saanut Nordnetin rahastoihin talletettua noin 400 euroa. Eli ensimmäisen vuoden jälkeen mulla oli aika lailla 1400 euroa ensimmäisen vuoden jälkeen rahastoissa. Sitten vuoden jälkeen mä lähinkin oikeastaan vähän aktiivisemmin laittaa rahastoihin. Mä laitoin Nordilla tosi paljon säännöllisemmin rahastoihin. Mä laitoin isompia summia, puhun 50-100 euroa kerrallaan. Mä jatkoin tonne Nordean rahastoon sijoittamista vielä. Ja toi oli muutenkin semmoista aikaa, että mulla oli säännöllisemmät tulot. Mä pystyin laittamaan enemmän ja säännöllisesti rahaa niihin rahastoihin. Ja sitten mä sain tosiaan sen seuraavan vuoden aikana sijoitettu aika paljon paremmin. Mulla oli muistaakseni noin neljä tonnia sen parin vuoden jälkeen, ja sitten viime vuoden syksynä mä lähdin oikein kunnolla sijoittamaan, pistin oikeasti kunnolla rahaa. Syksyn aikana monta tonnia pistin osakkeisiin, pistin rahastoihin. Ja vuoden 2020 lopussa mulla oli joku noin 7-6-7 tonnia sijoituksissa. Voitais nyt käydä kurkkaamassa tarkkaan, että mitä mun sijoitushakku pitää sisällään. Ja siinä samalla mä voisin vähän keskustella siitä, että millaisia huonoja päätöksiä mä oon mun omasta mielestä tehnyt mun sijoitushalkussa millaisia juttuja mä olisin jättänyt ostamatta, jos mä voisin nyt päättää uudestaan. Tosiaan Nuhnetin salkussa ehdottomasti eniten mulla on näissä rahastoissa, ja tällä hetkellä mun rahastosalkun pääoma on 5734 euroa. Tosta suurin omistus on Nordnetin indeksirahasto Suomessa, johon mä oon itse sijoittanut 1800 euroa ja tällä hetkellä sen arvo on 2445 euroa. Eli tuotto on tullut mukavasti 650. Sitten toisteksi isoimpana mulla on BGF Sustainable Energy, mikä on uusiutuva energiarahasto, mi mihin mä oon sijoittanut 1070 euroa, ja se on nyt 1531 euroa, eli tuotto on tullut 461 euroa. Kolmanneksi isoimpana on se Handelsbanken USA-indeksi, mihin mä aloitin silloin sijoittamisen. Ihan ensimmäinen juttu, mihin mä oon ikinä sijoittanut, ja se on nyt arvossaan alle 1000 euroa, mä oon sijoittanut siihen 700 euroa, eli tuotto on tullut noin 280. Sitten on vähän uudempana tullut indeksirahasto Tanska, mihin mä oon sijoittanut 500 euroa ja se on tuottanut mulle 150. Ja sitten viimeisenä vielä Handelsbankenin kestävä energia, mihin mä sijoitin tämän vuoden alussa ihan vaan pienen summan ja se tällä hetkellä on ainut rahasto, mikä mulla on miinuksella. Ja toi Handelsbankenin kestävä energia oli vähän semmoinen, mä mietin, että mä katsoin sitä, että viime vuonna se on tuottanut joku 120 prosenttia koko vuoden aikana ja mä olin että no, voi vitsit, kun hyvää tuottoa ja Ajattelin vuoden alussa, että no mulla on tässä nyt vähän sijoitettavaa rahaa, että mihin mä laittaisin sen. Ja järkevä päätös olisi ollut laittaa se näihin rahastoihin, mitkä mulla jo, mul jo on täällä. Mutta sitten mä päätin, että oi vitsit, no se Handelsbankin niin kestävä energia on noussut niin mukavasti ylöspäin, niin ehkä se jatkaa sitä samaa juttua. Ja sitten mä ostin sitä ja se meni aika paljon miinukselle, se kävi parikymmentä prossaa miinuksella, on muistaakseni ainakin enimmillään käynyt. Tällä hetkellä ollaan enää 6 prosenttia miinuksella. Olisi ollut todella paljon tuottavampaa, jos mä olisin laittanut sen ihan mihin tahansa muuhun rahastoon näistä, mitkä mun salkussa on. Toinen asia, mikä tässä rahastosalkussa mulla on vähän semmonen, että mä en oikein ole varma, että haluuks mä jatkaa sijoittamista siihen, niin on tämä Sustainable Energy rahasto. Ja se syy ei ole se rahasto itsessään, niin kuin sen sisältö tai muu tämmöinen, vaan sen kulut. Eli tuon Sustainable Energy rahaston kulut on noin 2 prosenttia ja se on tosi iso kulu. Mä oon miettinyt, että mä jat jatkossa säästäisin uusiutuvan energian rahastoihin niin enemmän ETF-rahastoihin, koska ETF-rahastoissa on tosi paljon pienempiä kuluja. Vaikka siellä tuleekin sitten osto- ja myyntikulut, niin siellä on kuitenkin ne hallinnointipalkkiot on pienemmät, ja mun on kuitenkin tarkoitus pitää näistä kiinni pitkään, niin silloin niillä hallinnointipalkkioilla on enemmän väliä kuin niillä osto- ja myyntikuluilla. Mut muuten rahastosalkku on tuottanut mukavasti. Viimeisen kolmen vuoden aikaa 1537 euroa. Sitten täällä osakesäästötilin puolella isoimpana täällä salkussa on Apple, ja Applen osakkeita mulla on 13 kappaletta. Mä ostin ne viime vuoden syksyllä, ja Applen osakkeet on tuottanut mulle 314 euroa tuottoa, mikä on noin 24 prosenttia. Toistakin isompana omistuksena täällä on Wärtsilän osake, joka itse asiassa on viime kerrasta vähän kasvanut, koska nyt mulla on 58 osaketta Wärtsilää, kun viimeksi mulla oli 29. Mä tein tässä nyt vähän aikaa sitten sellaisen päätöksen, että mä irtauduin Orionin osakkeista, joita mulla oli yhdeksän ja jotka oli miinuksella. Mä yleensä en haluaisi lähteä myymään miinuksella olevia osakkeita, mutta pärssillä on tullut nyt kesän jälkeen sen verran paljon alaspäin. Mä rupesin miettimään tätä sijoituskohdetta vähän silleen, että Mä haluan laittaa tähän lisää rahaa. Mä oon puhunut Wärtsilästä paljon täällä kanavalla, mä oon useampia videoita siitä, mä oon tutkinut sitä paljon, mä uskon tähän firmaan tosi vahvasti, ja mä haluan myös itse laittaa siihen nyt enemmän rahaa. Mä päätin, että mä oon valmis myymään Orionin tappiolla, jotta mä voin laittaa värtsilään enemmän rahaa. Kolmanneksi isompana osakkeena täällä on kone, jota mulla on kolme kappaletta. Mä ostin ne, koska mä tein semmoisen videon, missä seuraajat sai päättää, oliko se mun tuhannen tilaajan spesiaali. Niin te saitte päättää, mitä mä ostin, mä ostin konetta, ostin kolme kappaletta koneosakkeita, se on miinuksella 11 prosenttia, mutta se on pitkä sijoitus, antaa se olla siellä. Se pysyy mun salkussa, saa pysyä, ellei tuu jotain tilannetta, että mä haluan lähteä sitäkin myymään ja vaihtaa johonkin muutamiin tiettyihin osakkeisiin. Mut kone ei ole mikään semmonen mun niinku intohimo osake, vaan se nyt vaan on siellä. Sen jälkeen tulee Shift Technologies, mikä on Jenkki, tämän käytettyjä autoja myyvä firma. Se on kans aika paljon miinuksella. Se on viime vuoden marraskuussa, ostin kanssa silloin Black Friday-tarjouksesta, mutta se on myös semmonen, että mä uskon siihen pitkällä aikavälillä, katsotaan, se oli vähän semmonen jolobetti kuitenkin, että en ollut ihan hirveästi tutkinut, ostin ehkä vähän huonoa aikaa, niin kuin näkyy, niin ostin ky yli 10 dollarin arvossa tätä ja nyt se on alle 8 dollaria per osake, mutta en oo tätäkään lähdös myymään. Antaa olla siellä, jos menee plussalla, niin voi olla, että sitten lähdetään ehkä myymään tai otetaan jotain toista osaketta, mitä mä, mihin mä uskon enemmän. Pienimpänä sijoituksena mulla on täällä Nokia, mitä mä ostin kanssa alkuvuodesta. Sellaisena tyhmänä, just semmosena FOMO-hetkenä ajattelin, että voi vitsi, oh joo, nyt mä voin ostaa Nokiaa. Nokia oli tosi korkealla arvossaan silloin, verrattuna jos alkuvuoden muihin päiviin siinä kurssissa. Ostin sitä tosi korkealla hinnalla. Ja sitten kävi onneksi niin, että Nokia paransi tulostaan tosi paljon ja on nyt noussut jo yli 10 plussalle toi sijoitus. Mutta nyt omistan Nokiaa, se saa olla salkussa ja en ole sitä sieltä myymään. En vaikka päästäisi kunnolla plussalle, mä aion pitää näistä kiinni, meni sit ihan miten tahansa, niin Nokia pysyy salkussa. tässä kohtaa voisin pikkasen mainita siitä, että miten mä oon saanut tämmöisen 8000 euron salkun. Sen ensimmäisen vuoden aikana, vuonna 2018, vuoden 2019 syksyyn, niin mulla oli epäsäännöllisen säännöllisesti töitä. Ja mun palkka oli pienimmillään 700 euroa kuukaudessa, suurimmillaan päästi varmaan parin tonniin, mutta... Palkka oli tosi vaihteleva, ja sen takia mulla oli myös tosi vaihtelevia summia, mitä mä laitoin sijoituksiin, mutta se mikä oli tärkeimpänä, mitä tällä jälkikäteen miettii, niin on se, että mulla oli säännöllinen sijoitusrytmi. Mä laitoin säännöllisesti rahaa sijoituksiin, joka kuukausi mä laitoin vähintään parikymppiä ja yritin laittaa enemmän, aina, ja nimenomaan mä en missannut yhtään kuukautta koko sen vuoden aikana, mä laitoin joka kuukausi rahaa vähintään sen parikymppiä. Ja se oli mun mielestä se isoin asia, että miten mä oon kartuttanut vuoden aikana sitä sijoitussalkkua. Se, että mä laitan sen 20 aina automaattisesti, ja sitten sen lisäksi mä laitoin sinne, jos mulla tuli isompi palkkoja jossain kuukaudessa, niin mä pistin siitä, siitä palkasta vielä vähän enemmän. Se on mun mielestä hyvä lähtökohta siihen, että aina kun sun tulee palkkaa, niin pistät vähintään vähän siitä johonkin sijoituksiin. Just sen 15-20 euroa aina, ja sitten voi laittaa lisää, jos rahaa jää ylimääräiseksi. Sitten, kun mun palkkatyö alkoi olla säännöllisempää, mulla oli vähän enemmän töitä, mä sain enemmän palkkaa, mä sain säännöllisesti enemmän palkkaa, niin mä laitoin myös säännöllisesti enemmän rahaa sijoituksiin. Eli siinä kohtaa, kun mun äh, palkka nousi siitä 700-1500 euroa kuukaudessa, niin nousi siihen, että se oli 1500-2200 euroa kuukaudessa, niin mä tuplasin vähintään sen sijoitettavan määrän, minkä mä laitoin kuukaudessa. Mä laitoin joka kuukausi vähintään 100 euroa, mutta yleensä mun mielestä lähemmäs 200 euroa. Riippu kuukaudesta, riippu taas siitä, että kuinka paljon oli töitä, mutta mä laitoin reippaasti enemmän rahaa sinne sijoituksiin, sit kun mulla oli enemmän rahaa. Ja tässäkin kohtaa tärkeää, että mä muistin sen, että säännöllisesti laitetaan sijoituksiin, laitetaan sijoituksiin, laitetaan sijoituksiin. Se, minkä takia mä jaksoin tehdä tätä vaikka mulla oli tosi vähän rahaa, niin on se, että mä huomasin, että ne lähti tuottamaan mulle ne rahastot, ne lähti tuomaan mulle pientä prosentuaalista tuloa, ja siinä kohtaa se ei ollut euroina myöskään ihan hirveästi, mutta nyt pari vuotta myöhemmin, kun katsoo tätä, niin tämä 17 prosenttia on yli 1000 euroa, mikä on ihan sairaan siistiä. Yli 1000 euroa tänä vuonna tullut sillä, että mulla vaan on noin rahat tuolla. Sitten voidaan kurkata mun virtuaalivaluutta salkkua vähän tähän loppuun. Eli siis tosiaan mä aloitin joulukuussa sijoittaa bitcoiniin. Sitten muistaakseni tammikuussa mä ekan kerran ethereumia sit keväällä jo, jossain kuussa mä ostin itselleni vähän kardaanoa, ja se kardaano-ostos tuli vähän ö, koukkujen kautta, eli mä ostin jotain tosi surkeita altcoinia, mihin mä en oikeasti uskonut yhtään, vaan mä olin vaan siellä, että no, täältä voi ehkä tehdä nopeasti rahaa, mikä oli tosi huono päätös, koska mä menetin siinä ainakin noin 50 euroa rahaa. Sitten niillä loppuilla rahoilla, mitkä siitä jäi mulla käteen, niin mä ostin Cardanoa ja ne mä laitoin siitä pitkään sijoitussalkkuun. Eli mulla on nyt sijoitussalkussa Bitcoinia, Ethereumia, Cardanoa ja sitten sen lisäksi Nexo tokenia, mikä on tämän korkopalvelun oma tokeni, missä mä säilytän mun Bitcoinit ja Ethereumit. Virtuaalivaluutta-sijoitukset on tänä vuonna ollut se, mihin mä oon laittanut eniten rahaa. Ja se on myös semmoinen salkku, missä mä aion tänä vuonna tehdä jopa jotain myyntejä. Eli mä oon puhunut siitä, että mä sijoitan aina pitkäjänteisesti ja monenkymmenen vuoden ajalle, mutta virtuaalivaluutassa mä oon miettinyt nyt, että jos ja kun mä uskon, että me lähdetään tänä vuonna vielä reippaaseen nousuun, niin mä aion vähän ottaa sieltä voittoja kotiin. Mä en todellakaan aio myydä kaikkea, mä aion lähteä kotiuttamaan sieltä jotain voittoja. Mä luulen, että mä pistän siitä investointia muun muassa tähän yritystoimintaan lisää. Hankin uuden tietokoneen, hankin uuden kameran, lähen tekemään niin tänne satsauksia. Ja sit, jos mä en käytä niitä rahoja tähän yritystoimintaan, niin sit mä aion pistää ne tuohon pörssisijoitussalkun puolelle. Eli jos jotain sul jää tästä käteen tästä videosta, niin säännöllinen sijoittaminen on tosi tärkeää, jos haluaa kerryttää sitä sijoitussalkkua. Kun tulot kasvaa, kasvata myös sitä sijoitusmäärää ja jatkaa sitä säännöllistä sijoittamista. Ja yritä etsiä semmosia sijoituskohteita, mihin sä oikeasti haluat sijoittaa. Älä lähde sijoittamaan esimerkiksi suoriin osakkeisiin, vaan sen takia, että joku on puhunut, että osakkeet voi olla hyviä sijoituskohteita. Tai sen takia, että virtuaalivaluuttoihin, että joku puhuu, että virtuaalivaluutat on hyviä kohteita. Vaan lähde oikeasti tutkimaan niitä asioita, kun lähdet sijoittamaan yksittäisiin sijoituskohteisiin. Eli kun lähdette sijoittamaan, niin tutkikaa niitä asioita oikeasti paljon. Lähtekää tutkimaan niitä juttuja siltä kannalta, että mikä on teille sopiva sijoituskohde, minkä takia sä haluat sijoittaa johonkin sijoituskohteeseen, miksi sä uskot siihen tiettyyn firmaan, miksi sä uskot siihen virtuaalivaluuttaan, minkä takia sun mielestä se tietty rahasto on hyvä. Ja sitten on myös tärkeää se, että älkää vertaako itseänne muihin. Se, että mulla on tämmöinen 14 000 sijoitussalkku, niin jollekin se kuulostaa ihan tosi pieneltä, jollain mun ikäisellä on varmasti tosi paljon isompi sijoitussalkku kuin mulla, mutta sillä ei ole mitään väliä. Mulla on tämän kokoinen sijoitussalkku, jollain toisella voi olla nollan euron sijoitussalkku, jollain voi olla 300 000 euron sijoitussalkku, kun on 22-vuotias. Tärkeintä on se, että miettii omaa tulevaisuuttaan ja lähtee kerryttämään sitä omaa tulevaisuutta varten jotain turvaverkkoa kasa pienten puskuria lisäksi. Ja sit muistaa myös nauttia elämästä. Eli ei laita kaikki ylimääräisiä rahoja sijoituksiin, vaan käyttää sitä myös yhteisen kavereiden kanssa, ja muistaa käyttää sitä rahaa myös itseensä. Sellainen video tällä kertaa pistäkää tykkäsempi pohjan tuosta alta, jos tykkäsitte. Jos et ole vielä aloittanut sijoittamista, mä linkkaan tähän loppuun video, missä mä käyn sijoituskohteita, mitkä sopii mun mielestä aloittelijoille. Eli klikkaa siitä, jos kiinnostaa pistä kanavatilauksen, jos et sitä vielä tehnyt, ja me nähdään ensi videossa tyypit.